Joo, ehdin tän vielä hoitaa, ja sitten onkin jo seuraava palaveri. Tuntuu, että päivät vain vilisevät ohi, eikä aikaa tunnu riittävän mihinkään. Aina on kiire, aina on jotain kesken. Hetkinen, missä se? Mihin ihmeeseen se tärkeä muistilappu katosi? Aika kuluu ja tehtävät kasaantuvat. Onko tämä sinullekin tuttua? Miten ihmeessä tässä on taas koko päivä mennyt, eikä mikään ole valmista? Tuntuu kuin aika vain katoaisi, ja stressi kasvaa. Miksi kaikki tuntuu niin vaikealta ja sekavalta? Oletko sinäkin, salpauksen esihenkilö, tavannut aikavarkaat, nuo näkymättömät olennot, jotka vievät kallisarvosta aikaamme? He ovat kaikkialla ja heidän vaikutuksensa on valtava. Mutta miten voimme taistella heitä vastaan? Kun aikavarkaat ottavat vallan, tuntuu kuin jokainen hetki valuisi sormiemme välistä. Onko niistä koskaan todellista pakotietä? Vai ovatko aikavarkaat sittenkin aina läsnä varjoina, jotka kätkeytyvät kiireen keskelle? Ehkä ne vain odottavat sopivaa hetkeä, seuraavaa hetkeä, iskeäkseen jälleen.